Suomen suurin ja samalla Pohjoismaiden toiseksi suurin moottorivenevalmistaja on kuopiolainen Bella Veneet. Yrityksellä on Suomessa 5 tehdasta ja 6. rakentaminen on jo suunnitteilla Kuopioon. Lisäksi 3 venemallia teetetään alihankintana. Bella Veneet valmistaa tänä vuonna lähes 2000 Bella Aquador ja Flipper venettä. Kaikki veneet tehdään lasikuidusta eli lujitemuovista. Muun muassa Pohjoismaihin ja Pohjois-Eurooppaan veneitä markkinoiva tehdas panostaa paljon uusien veneiden tuotekehittelyyn. Tässä viimeistellään uuden 7-metrisen flippermallin puulestiä, josta myöhemmin muovataan tuotantoveneen muotti. Testit vesillä ovat edessä. Testauksen osuus on yksi tärkeimpiä osuuksia, eli sen veneen kaikki toimivuus, miten se käyttäytyy, siihen uhrataan paljon aikaa. Osaaville ja innokkaille veneenrakentajille on monenlaista työtä nykyaikaisessa venetehtaassa. Automaatiolla on toistaiseksi vain pieni rooli eri valmistusvaiheissa. Kuopion tehtaalla venevalmistus etenee linjatuotannon ohjaamana. Veneen kookkaimmat osat, runko, kansi ja sisämoduli saavat ensimmäisessä valmistusvaiheessa suojakseen maalikerroksen. Ruiskua käyttävällä työntekijällä on tässä, kuten muissakin työvaiheissa, tarvittava suojavarustus. Seuraavassa työvaiheessa maalatut osat laminoidaan. 7-metrisen Aquador 2-3 veneen runkoon lasikuitu ja hartsi levittyvät tehokkaasti ruiskulla. Kädentaitoja tarvitaan, kun runkoon kiinnitetään erillinen vahvikematto. Tehtaalla on oma työpisteensä myös pienten osien laminointiin. Monta veneen luukkua, koteloa ja erillisosaa on odottamassa vahvistavaa laminointia. Kun laminoidut osat ovat kovettuneet, nosturi irrottaa ja kiilamiehet auttavat kappaleet irti muotista. Veneen isoimmat kappaleet, runko, sisämoduli ja kansi, asetellaan paikoilleen välikokoonpanohallissa. Tässä runkoon on liitetty sisämoduli ja punaisista aukoista väliin on valettu polyuretaania. Aquador-veneiden rungon kyljissä käytetään kerrosrakennetta. Tässä rakenne näkyy just todella hyvin, koska tässä on täällä välissä Divinycell-aine, joka on laminoitu tänne 2 laminaatin väliin. Se vahvistaa runkoa, paimentaa ääntä ja on iskunkestävyys lujuudeltaan todella hyvä. Välikokoonpanohallista vene kulkee loppukokoonpanoon, jossa veneet saavat lopullisen muotonsa ja varustuksensa. Suuressa venetehtaassa jokaisella on oma vastuualueensa. Keijo Ropponen on yksi Bella-veneiden 190 työntekijästä. Hänen päätyönään on asentaa veneisiin moottorit. Itse moottorin varmaan laittaisi päivään, mutta tässä on niin paljon kaikkea muuta rakennettavaa. Kaikki täällä on minun laitettavaa, mitä täällä. Tämä on ihan tyhjä tämä vene, kun tulee tähän. Että suuri osa ajasta mulla kuuluu kaikkeen muuhun paitsi tuohon moottoriin. Samaan aikaan kun koneasentaja tekee työtään, kuuluu porakoneen surinaa viereisestä Aquador-veneestä. Monet alihankkijoilta tilattavat osat, kuten penkit, puuosat, tuulilasit ja heloitus, asennetaan tässä vaiheessa. Paras puoli. Nyt tuli paha kysymys kyllä. No oikeastaan tää on että tässä näkee se oman työn jälkensä, että mitä on käsillä saanut aikaisemmin. Se on. Kukaan ei halua nähdä uuden veneensä pinnoissa naarmuja. Muitakaan vikoja ja virheitä ei saa löytyä, joten laadunvalvonnan ja viimeistelyn on toimittava. Meillä on käytössä tarkastusraportti, joka kulkee joka veneen mukana aina alusta loppuun asti, johon itse työntekijä aina kuittaa oman tehtävänsä suoritetuksi. Ja viimeistelyssä viimeistelijä tarkistaa kaikki pienimmätkin viat. Tässä käydään läpi kaikki pikkuviat ja kiillotetaan, jos on vähän mattapinta ja ennen paketointia. Nyt vene on sitten viimeisen pelin valmis. Suomessa on tällä hetkellä 150 venevalmistajaa. Kotimaiset venemerkit ovat myyntitilastojen kärkipäässä, mutta miksi veneilijän kannattaa valita juuri suomalainen vene? Kun tehdään veneitä, halutaan tehdä veneet, jotka toimii meidän olosuhteissa. Eli rungot ne on lasikuitua, palkisto on lasikuitua, siellä on itsetyhjennysjärjestelmä, siellä ei jää mitään vesitaskuja, eli se on tehty meidän olosuhteisiin.
Ja yleensä suomalainen laatuvene, ne on tehty, että ne kestää periaatteella isältä pojalle. Eli tämä jo lähtötilanne, kun suunnitellaan venettä, se suunnitellaan pitkäikäiseksi.